Hello kaikki, tervetuloa Poikien puhelimen vuosi 2023 paketissa vuosirapsavideo. Tämä video me halutaan kertoa, että mitä on menneenä vuonna tehty ja minkä takia se oli meille erittäin hyvä, koska tapaamisia, kohtaamisia ja makeita juttuja on tehty niin puhelimessa, chatissa, Discordissa ja erilaisia videotoistoalustoja. Mennään syvemmälle videoon ja katsotaan, mitä oikein on tapahtunut ja minkä takia vuosi 2023 oli meille erittäin hyvä. Vuonna 2023 Poikien puheemme otettiin yhteyttä noin 18 000 kertaa ja noin 11 000 pystyttiin vastaamaan. Ei vastausprosentti on sellainen 60% luo. 77% yhteydenotoista tuli puheemmen kautta ja loput chatissa. Ja yhteensä vietettiin 860 tuntia keskustelemaan nuorten kanssa. Se on melkein kuukausi yhtäjaksoisesti. Ei kundella on oikeasti paljon sanottavaa, kunhan vain joku kuuntelee. Poikien puhelimen ollaan yhteydessä todella monesta eri syystä. Noin 55% soittaa meille ja tulee chattiin hakeakseen tietoa josta heitä askarruttavasta asiasta. Tosi usein se liittyy esimerkiksi murrosikään, seksuaalisuuteen, ihmissuhteisiin, maailmanmenoihin, oikeastaan mistä tahansa asiasta. 14% niin on meihin yhteydessä, kun ne on jossakin elämäntilanteessa enemmän tai vähemmän haastavassa. Kyse voi olla esimerkiksi joku omaan hyvinvointiin liittyvä huoli, joku perhesuhde tai ihmissuhde, kaverisuhde, seurustelusuhde, mikä on mennyt vähän solmuun. Voi olla kyse siitä, että on ihan sama vaikka luokkakaverinsa eikä oikein tiedä, että miten häntä voisi lähestyä ottaakseen selvää, onko tunteet mahdollisesti vastavuoroisia. Sitten meillä on niitä, jotka soittaa meille ensimmäistä kertaa tutustuakseen auttamaan palveluun. Niitä on ehkä noin 27%. Tähän luokkaan mahtuu mukaan myös sellaiset, jotka haluaa hetken vaan rupatella, vaihtaa kuulumisia ilman, että heillä olisi välttämättä mitään konkreettista tuen tai tiedon tarvetta. Tähän luokkaan mahtuu myös aika paljon tämmöisiä testaavia, päivystäjiä testaavia, provosoiviakin, kyssäreitä, paljon huumoria, paljon nauroa, paljon mesoamista. Sitten meillä on 4% semmoiset, jotka joutuu viikon mittaisen bänniin, koska se mesoaminen menee semmoisiin leveliin, että vie vähän liian paljon aikaa niiltä, joilla on konkreettinen ja ehkä akuutti avun tarve. Sitten voi hetken vähän miettiä, miten uudestaan viikon päästä lähestyy meidän palvelu. Poikien puhelimessa koetaan pitää yhteydenotot 45 minuutissa. Ja tuosta vierestä näkeekin sitten, että miten pitkään nämä yhteydenotot keskimääräisesti on. Ensimmäinen luku viittaa puhelimeen ja jälkimmäinen luku chat. Chatissa totta kai menee pidempään aikaa, koska kirjoittaminen on hitaa. Jos kysytään tietoa, niin yleensä yhteydenotot on semmoisia, että on joku tietty kysymys ja siihen halutaan joku tietty selkeä vastaus. Jos taas halutaan tukea tai apua johonkin tilanteeseen, niin keskustelut venyy helposti, koska tilannetta pitää pohtia monelta eri kantilta ja vaikka miettiä, millaisia voimavaroja yhteydenotteja voisi ratkaista tämä tilanne tai viedä sitä jotenkin eteenpäin. Jos taas tutustaan palveluun, niin yhteydenotot on hyvin ytimeikkäitä. Tämä voi olla sitä, että kaavataan hetkeksi iltapäivään apua tai halutaan tietää, että minkä takia tämmöisiä auttavia puhelimia, chatteja ja muita on olemassa. Tässäkin siis yksinkertainen kysymys vaatii vähän yksinkertaisen vastauksen, mutta aikaa voidaan viettää enemmän, jos kyse on siitä, että tarvitaan seuraa johonkin yksinäiseen. No, mistä sitten puhutaan? Vieressä on hyvä lista siitä, että minkälaisia yhteydenottoja Poikien puheimessa oikein sisällöltään on. Löytyy sukuelimiä, seksiä, arvokeskusteluita, kaveria, perhesuhteita, koulunkäyntiä, vaikka mitä. Tai tietenkään on mikään täydellinen lista, mutta top 10 on kauhean kivoja katsoa. Näistä me puhutaan. Näistä pojat. Vuoden 2023 aikana me ollaan saatu entistä enemmän palautetta meidän käydyistä keskusteluista. Noin 4/5 jättää ainakin jonkun sortista palautetta että siitä, että mitä on tuota yhteydenotosta jäänyt käteen. Niissä puheluissa ja chateissa, missä haetaan ensisijaisesti tietoa, niin 90,1% palautetta antaneista kertoo, että keskustelun myötä on lisännyt heidän ymmärrys käsitellystä aiheesta. Niissä taas, missä halutaan tukia johonkin päällä olevaan tilanteeseen, niin 92% kertoo, että keskustelu on helpottanut oloa siinä tilanteessa, ja 93,2% kertoo, että ne on saanut sitä keskustelusta välineitä selviä, vähän ajatuksia, että miten siitä voi jatkaa eteenpäin, lähteä ratkomaan tilanne. Poikien puheen ei ole pelkästään puheen, vaan me tehdään myös töitä muilla alustoilla, missä nuoret on.
Discordissa me on ollut 2200 kohtaamista 189 uniikin ihmisen kanssa. Aika siisti. TikTokissa on pistetty uusi yli 200 videota ja 11 live-lähetystä, jossa on 12 000 tyyppiä katsomassa. Aiheet vaihtelee laidasta laitaan, mutta usein se on hyvin asiapitoista. Puhutaan sukupuolen moninaisuudesta, Pride-hommista, tietoturvista, vaikka mistä. Twitchissä heitettiin yli 30 striimiä, pelaamista nuorten kanssa ja jälleen kerran hyvin aihepitoisia aiheita. Näistä löytyy klippejä meidän TikTokista. Tapahtumissa kehittiin käydä. Assut koluttiin, koulussa käytiin ja Pridella hengailtiin nuorten kanssa. Poikien puheen löytyy päivä siis tosiaan myös elävästä elämästä ja homma tulee jatkumaan tulevina vuosina. Pojatkin osaa antaa palautetta. Lukeekaapa tästä. Meistä tykätään ja me tykätään teistä. Moikka!